melkein valmis lopputulosta. No niin, eikö muuta kuin menoksi. Nyt kun alan katsoa, niin mä vähän puhun mun koulun tosta jutusta ja tästä oikeesti mun näistä kauhasta. Ja miten mä pystyn kuvaamaan näitä videoita. Ja mä pystyn samalla pitämään YouTube-kanavaa pystyssä. Ja silleen, että niinku kaikki oikeastaan riippuu mun omasta terveydestä ja mun voinnista ja silleen. Kaikki oikeastaan riippuu siitä. Joo. Et semmoista. Et minä pystyn kuvaamaan näitä videoita ja jos pystyn tekemään näitä videoita ja minä pystyn kuvailemaan näitä kaikkia samaan aikaan. Ja semmoista. Niinku joo. Ja kaikki riippuu mun omasta terveydenhuollosta ja kaikesta. Nyt tää video loppuu sitten aikanaan. Ja haluatteko te mun nykyaate esittelyvideon? Mut joo, tuolla ryhde. Mut joo, semmoista mä ajattelen. Et jos te haluaisitte semmosen videon. Alkaa olla pikkusen hämärää täällä, mutta no, ei se mitään. Joo, nähdään.